Et milloin tuleva kausi alkaa? Siellä olisi Saksassa ensimmäinen kilpailu maaliskuun alussa. Elikkä ensimmäinen GP on huhtikuun alussa Hollannissa. Eli Saksan mestaruudessa käydään hakemassa vähän vauhtia tulevaa kautta. Joo, se on suurin piirtein kuukausi ennen kuin ensimmäinen MM-kisa, niin siitä on hyvä lähteä. Minkälaista muuta treeniä on ennen kauden alkuun? Ihan peruskunto, ommeleet, vähän uintia, juoksua, kuntosali, ei mitään erikoista. Käytiin vähän kuvailemassa, kun olitte ajamassa, niin taisi olla aika liukasta. Joo, aika liukasta oli. Yritettiin kuitenkin. Ei mitään erikoista. Onko tarkoitus päästä pyörällä ajamaan vielä monta kertaa? Yritetään mahdollisimman paljon, mutta vähän on heikosti päässyt, kun kelit on mitä on. Mikäs on tulevan kauden tavoitteet? Kyllä se pitäisi top 10 päästä. Siihen yritetään. Mitä uusia leikkikaluja teille tulee tulevalle kaudelle? No meille tulee VSPn uusi versio 2017 mallinen. Se on vähän kevennetty joka puolelta ja krominen runko ja uudet iskarit ja niin poispäin. Ensi kauteen moottorit viritetään ilmeisesti kotimaisin voimin. Joo, moottorit tehdään tuo LA Racingissa, joka on meidän yhteistyökumppani ollut jo pari vuotta. Ja Jani Aronen laittaa ne varmasti hyvää kondikseen, niin eiköhän sitä hyvä tuu. Teille on nyt tulossa 2 erilaista moottorivaihtoehtoa. Mitä eroa näissä moottoreissa on keskenään? Kampiakseli on ainoa ero, että muuten ne näyttää ulkoisesti ihan samanlaisilta ja koneessa muutenkin kaikki ihan sama. Pitäisi olla ihan sama. Eli tällä isommalla pitäisi päästä nyt vähän pidemmälle ja kovempaa. No niin pitäisi. On siinä varmaan vääntöä vähän enemmän. Että luultavasti se auttaa tuolla Hollannin hiekassa aika paljon. Uuden pyörän lisäksi tulevalle kaudelle valmistuu muutakin uutta kalustoa. Haluatko kertoa vähän, että minkälaista? Tästä tehdään meille asuntoa ensi kaudeksi Mersun varjo pohjalta, että ihan luotettava vehe ja hyvä porukka sitä meille rakentaa täällä. Minkälaista eroa tässä on entiseen verrattuna? Tää on vähän korkeampi ja sitten on metrin verran pidempi. Eli nyt mahtuu kaikki omaan sänkyyn nukkumaan. Luulis niin. Täytyy tommonenkin kysymys. Mitä kaikkea minä tiedän? Tää on liian paikka. On se jännittää, ainakin kun 100